tässä morjens. Nyt kun tilanne Suomessa ja ympäri maailmaa on vähän haastava ja me kaikki eletään tällä hetkellä vähän eristyksissä. Sama koskee myös minua. Mä olen tässä nyt kohta 2 viikkoa tehnyt kaikki työni kotoa käsin ja välttänyt kulkemista paikoissa, missä on toisia ihmisiä. Ihan sen takia, että ei kukaan sairastu ja sitten jos itse sairastuu, niin ei ketään toista tartuta. Itse voin hyvin, ei ole vielä tarttunut minun hihaan tämä ikävä sairaus ja toivottavasti ei tartukaan. Mutta mullakin on tilanne se, että mulla on tällä hetkellä henkilökuvaukset jäissä. Eli en tällä hetkellä kuvaa ihmisiä ollenkaan. Pois lukien joitakin ihan täysin välttämättömiä lehtikuvauksia, mitkä minä sitten hoidan, mutta nekin minä hoidan kaikkien mahdollisten ja yliampuvienkin turvallisuusohjeiden mukaan, ettei kenellekään tule riskiä. Mutta näin valokuvaajaa tämä vähän rasittaa, kun ei pääse duunailemaan ihmisten kanssa. Valokuvauksessa parasta nimittäin on kuitenkin se, että saa työskennellä ihmisten kanssa, saa kohdata erilaisia ihmisiä ja saa kuvata heitä eri tilanteissa ja erilaisissa paikoissa ja eri tarkoituksia varten. Niin vähän alkaa paukkumaan silleen, kun ei ole päässyt tekemään sitä, mistä oikeasti tykkää. Ja tänään rupesi paukkumaan niin paljon jo, että oli pakko kaivaa kamera esiin ja ruveta ottamaan kuvia edes itseestä, kun ei kenestäkään muusta pääse ottamaan kuvia. Aina silloin tällöin joku kyselee minulta, että kun he varaa valokuvausta, että missä on minun studio. No minulla ei ole studiota. Minä ajattelen sillä tavalla, että maailma on minun studio. Eli missä tahansa kuvataan, minne tahansa mennään, niin minä teen sinne ne olosuhteet valokuvaukselle sopiviksi. Sitä varten mulla on tällaisia salamalaitteita, jotka ei vaadi verkkovirtaa, vaan ne toimii akulla. Ne voi viedä ihan minne tahansa. Näillä voi kuvata olohuoneissa, työhuoneissa, niillä voi kuvata halleissa, talleissa, järvenrannalla, keskellä humisevaa viljapeltoa, metsän siimeksessä. Ja itse asiassa näillä on kuvattu muutamia kuvia ihan siis keskellä koskea. Se oli pieni taiteilun paikka, mutta siitä ehkä joskus myöhemmin enemmän. Minä rakentelin tänne kotiin tämmöisen pienen studion tämän minun olohuoneen takaseinää vasta ja ajattelin, että otan pari selfietä tässä. vähän tälleen häävimmin. Yleensähän selfien ottaminen ei vaadi muuta kuin kännykän ja alakenon ja sieltä se tulee, mutta nyt mä teen tämän homman laukasimella ja salamavaloilla ja vähän silleen pidemmän kaavan kautta. No niin. Nyt alkaa olla valot ihan paikallaan. Pistetään vielä kaulahuivi kaulaan, niin saadaan tällaista bohemia luukkia tähän hommaan. Ja käyn hakemassa laukasimen, niin ruvetaan pikkuhiljaa räpsimään. Tässä on mulla päävalo tuossa vieressä, missä tulee kasvolle valo. Ja sitten tuolla on toinen valo tuolla selän takana, missä tehdään pikkasen valo tähän takaseinään. Sillä tavalla se jää aivan mustaksi. Mä kuvaan tämän aika pienellä aukolla sillä tavalla, että saan pikkasen hämärrettyä tätä tilaa. Mä laittelin tuolta sälekkaihtimet kiinni ja vähän verhoon kiinni, ettei tule ihan liikaa valoa tuolta ulkoa. Ja ruvetaan katsoa, mitä tapahtuu. Onnistuuko sitä? No niin, siinä tuli 4 otosta nyt. Katsotaan mitä tapahtuu. No niin, nyt on kuvat otettu ja sitten pistetään kuvat käsittelypöydälle. Ja kunhan olen saanut kuvat käsiteltyä, niin ne tulee tähän videon loppuun. Voit siitä katella ne 1 tai 2 kuvaa. Katsotaan miten onnistui.